mä todellakin diikkaan tosta levystä. Eilen soitin tota yhdelle friendille kaksi uutta biisiä mun läppäriltä, niin mun friendi alkoi itkeä ja halaskua. Oli niinku mieletön tehdä tää levy, mutta mä niinku tavallaan tosiaan varoituksen sana myös muille, että niinku nyt tulee sellaista jotain, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tullut. Nyt tulee niinku deepi shitti. Kuulostaa ehkä aika koki läpältä, mutta aika ankea olisi tehdä musaa, jos ei ole kaikki jäljestä, mitä on tullut tehty. Tämä on niin kuin paras levy, mitä me ollaan ikinä tehty, ihan iisisti. Ja nämä biisit on niin helvetin hyviä, että ei Sixten Eyes ole ikinä ollut näin hyvä. Meni 22 vuotta, mutta tossa on se levy ja siellä lepää. Olkaa hyvä. X.